Joo, nyt on napurunko sitten puhallettu ja voi olla, että tuossa vähän vinkua vielä joudun käyttää jossakin kohin, mutta sitten putsata pöly pois sitä. Suurimmat jo putsasin tuolla, mutta siinä vielä vähän on tattoi pölyn poisto tuolla lähelle ja katsoa. Tai noin koritulpa pois ja sitten puhaltaa ne puhtaaksi sisältä noin ja kotelot. Ja siinä tietysti tulee kotelosuoja-ainetta ja mä käsittelenkin tämän nyt sitten tuolla, kun Pasi antoi tuon CRC-ruoste stopin, niin jeppiinkin tuli helmaan, niin pistää se sen sitten tähän ja mahdollisesti joutuu tuosta vähän lisääkin, mutta vaikuttaa sille ihan pätevältä aineelta, niin sitten vielä sitä tähän täytyy laittaa kahtena eri päivänä sitten toinen puoli, kun toisen on saanut valmiiksi. Mut sitten ne pyörän ripustukset sitten vielä, eli lokaakselit ja jarrusysteemit täytyy kans vielä. Tuosta täytyy nyt noin vanhat tukivarret ja siirrotella ja käydä sitten hiekka puhaltamassa nuokin. Siinäkin taas oma hommas. Juu. Siinähän se pääsee pääsi nyt yhden homman eteenpäin tässä. Tässä viikonlopun aikana varmaan sitten saatetaan aika mukavasti taas eteenpäin tästä hetkestä. Hiekkaa meni melkein sen, tai menikin niin kaksekkiä. Mut joo. Mitäs se nyt on silleen ihmeemmin mitään videoimista, mutta katsotaan, tuleeko jotain semmoista. Jotain työvaihetta. En tiedä, onko. Joo, mä tarvitsen tuoda noin. Loput permeet tähän viereen, niin täytyy vähän niitä katsoa. Joo, siinähän ne. Eikä tässä ole vielä purkua jonkun verran. Otetaan nämä varret irti ja sitten on vähän vielä puhallettavaakin. Täälläkin on tämä kilpi pehmeä. Tuolla puolella vielä enemmän. Tämä onkin alumiini ja sitten tämä varsinainen olka-akseli. Mutta toi vakaajatanko. Tuossa oli kiinni jo se. Mä vaihdan noin kumit, kun ne on nyt helppo vaihtaa sitten tuossa. Tässä tuossa niin sanotusti paremmassa on nääkin kumit paremmassa kunnossa, niin ei näitä sitten kannata vanhoja laittaa takaisin ollenkaan. Tuohon yhteenhän mä eri jokumin vaihtaankin, mutta ne saa jäädä sitten varastoa. Joo, siinä täytyy vähän purkaa. Sitten hiekka puhaltaa tuossa kaapissa nuo, kun saa nämä varret irti. Joo. Tankihenkselikin vielä. Täytyy puhaltaa nekin ja ne mahtuu tuonne kaappiin. Oo. Siinä
kukas toi kilpi ja valmis. No, se tietää purkuhommia tässä vielä vähän sen. Siitä se sitten edistyy hiljaa vielä kuitenkin. Mutta kuitenkin. Tällä hetkellä ei tarvitse aina korotella mitään osia. Että yksi hommattava vielä on tuo se valojen säätö anturi. Niin tuota, se täytyy vielä etsiä jostakin. Se on tossa. Se oli rikki. Sieltä oli pinni poikki ja katki vielä sitten se. Mutta tossa tuli uusi. Taisi siihen. Missä se nyt onkaan? Tuolla. Niin tämä on. Nyt vaan sitten voidella sitä vähän. Katkaista sitä. Nimittäin hiukan jäykän ollut tämäkin on. Niin täytyy vaan saada se liikkumaan. Tuossa tosiaan tuossa vannassa on poikki tämä.